ja hei. Tänään olisi tarkoitus asentaa kyseiseen jamaan korjakki Spacerit. Tähän kyseiseen yksilöön on asennettu 2 000 korotussarja ja pykälänä isommat renkaat, mikä vakiona. Tämän takia tästä on tullut todella kiikki ajaa. Spacerilla ajetaan takaa sitä, että saadaan levitettyä renkaita vakiolinjasta ulospäin, jolloin se luo vakautta kovassa ajossa. Tässä on Mönkijävarikolta ostetut spacerit. Nyt avataan ja katsotaan, mitä ne on syönyt nämä paketit. Eli kyseinen Yamaha on vain 116 senttimetriä leveä. Täältä tilasimme Yamahaan 2 000 spacerit. Ja paketti sisältää spacerit, 2 kappaletta ja siihen tarvittavat muttereet. Jako on 4x110. 4x110 on yleinen jako japanilaisiin, Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki. Kyseisiä spaceria on saatavilla kaikkiin valtamerkkeihin, Polaris, Karami vastaavat. Kyseinen oli tosiaan, kyseiset spacerit olivat tosiaan 2 tuumaa, eli 5 senttiä. Spacereita on saatavilla 1.5 tuumasta aina 4 tuumaan asti. Kyseisen yksilön asennetaan nyt nämä 2 tuumaiset, koska se on vakiomitaltaansa noin 116 senttiä leveällä pyörät ja haluamme siihen lisää vakautta. Muistathan tarkistaa aina spacerin yhteensopivuuden ja tieliikennehyväksynnän oman mallisi ja merkkeisi. Spacerin asennus on hyvin yksinkertainen toimenpide. Ensimmäiseksi irrotetaan rengas. Spacerin kiinnitetään napaan paketin mukana tulleilla pulteilla tai muttereilla. Kyseiset spacerit eivät ole keskittävät, joten tärkeää on muistaa ristinkiristys. Tämän jälkeen asennetaan rengas spaceriin mönkien omilla ja vanteen omilla puuteilla tai muttereilla. Seuraavaksi me asennelemme kaikki loput 3 paikoilleensa ja katsotaan lopputulos. Nyt saatiin spacerit asennettua Yamahaan.
kokonaisleveys kasvoi sen 10 senttiä, eli kokonaisleveys on nyt 126 senttimetriä. Renkaat, spacerit on kiristetty momenttiin. Tarkasta omasta ohjekirjasta, mikä kyseisen laitteen, renkaiden momentti on. Nyt me lähdetään mettään kokeilemaan, että pääseekö täällä mihinkään. Hey!